Ai välillä, hei siis ihan oikeassa haluaa. Joo. Joo, siellä on tärkeää. Joskus voi olla, että antaa mukaankin. Joo, mutta antavat alapuolelle pääpallolle. Joo. Missä koska te menette seuraavan kerran näin? No, minulla viikon päästä Raumalla. Tietää päälle. Voisi kysyä vaikka mitä. Aikaa, että se on junioriluokassa. Mitä se ymmärtää sen. Me lähdetään ottaa nyt tällaiset kuvat näistä, että kärjen ottaa ilmasta ja tuulasta.